Käykääpäs tsekkaamassa tällainen paikka kuin aasianmakuja.fi. Täällä on nimittäin aivan uskomattoman laaja valikoima kaikkea aasialaista ruokaa ja ruoanvalmistustarvikkeita. Ja sitten hinnat. Mäpäs näytän. Otetaan täältä vaikka vermicelli, eli tästä tää riisinuudeli. Kattokaa hintaa, 3,95 puoli kiloa, eli tarkoittaa pikkusen alle 8 euroa kilo. Normikaupassa maksat helposti yli 10 kilo. Sitten täältä vasemmalta ylhäältä löytyy reseptit, ja joka kuukausi tulee uusi. Ja nämä reseptit tulee Resepti Mikko-nimiseltä YouTube-kanavalta, joka valmistaa safkat aasianmakuja.fi-tuotteista. Aasianmakuja.fi, koodilla Puopolo, -5 €. Koodi syötetään maksuvaiheessa kohtaan lahjakortti kautta alekoodi. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Puhelimessa on professori Markku Ruotsila LCC International yliopistosta. Morjesta. Joo, hei. Tällä videolla käydään professori Ruotsilan kanssa läpi Trumpin mahdollisuuksia tulla valituksi presidentiksi, sitten Trumpin suhtautumista Putiniin ja Venäjään, Trumpin rikossyytteitä sekä sitä, mikä rooli Fox Newsillä on näissä vaaleissa. Tältä videolta on leikattu pois noin 4 minuutin pätkä videon loppupuolelta keskustelusta, joka liittyy raskauden keskeyttämisiin. Nimittäin YouTuben mainosalgoritmit eivät salli tästä aiheesta keskustelua käytännössä ollenkaan. Video on kokonaisuudessaan leikkaamattomana nähtävissä ja kuunneltavissa Patreonissa, jonne suora linkki tämän videon kuvauskentässä. Heti alkuun mainitaan sen verran, että sulta on tulossa kirja tuossa kesän jälkeen elokuussa nimeltä Trumpin Amerikka, Yhdysvallat kulttuurisotien taistelukenttänä. Ja tämähän sopii mainiosti tähän meidän tämän päivän aiheeseen, joka on Donald Trump. Ja ehkä otetaan... tämän päivän aihe? No, se on tämän päivän aihe, joo. Tämänkin päivän aihe. Otetaan vähän Bideniakin mukaan, jos siltä näyttää, mutta Trump ensisijaisesti kiinnostaa. Mä kysyn kohta Trumpista vähän muuta, mutta alkuun siitä, että mitkä siellä on tällä hetkellä asetelmat, jos vaaleja ajatellaan, siis pressanvaaleja, jotka on ensi marraskuussa, eli Yhdysvalloissa tehdään koko ajan näitä mittauksia, niin miltä ne mittarit nyt näyttää? Niitähän tulee monta viikossa. Ihan näistä viimeisimmässä eilen julkaistussa, niin käytännössä tasatilanne. Trump taitaa johtaa 1,2%. Nämä on valtakunnan tason kyselyitä, mutta viime viikolla hän johti 10-11 yksiköllä. Ja sitten jos katsotaan noita ratkaisevien vaankieliosavaltioiden tiedusteluja, niin niistä Trump johtaa kaikissa tällä hetkellä hyvin selvästi. Ja sehän on ihan uusi tilanne, että 2 edellisessä vaaleissa hän ei johtanut missään vaiheessa. Tämä on se suuri kuva. Ja koko ajan tulee tietysti erilaisia tiedusteluja, joissa nämä luvut on hiukan erilaisia. Joo. Onko nyt jo täysin selvää, että Biden on demokraattien ehdokas? No, kyllä se siltä alkaa vaikuttaa. Tietysti jos hänelle tulee suuri terveyskriisi ja katastrofi, niin on se vielä mahdollista hänet vaihtaa. Sinne demokraattien puoluekokouksessa se vaihto vielä onnistuu, mutta koko ajan se käy vaikeammaksi. Okei, eli tämä hyvin todennäköisesti Trump ja Biden on tämä kaksikko, mutta keskitytään nyt ensin ainakin Trumpiin. Mitkä on Trumpin tämänkertaiset teemat, millä hän siellä kampanjoi? No hänellä on aivan samat teemat kuin tähänkin saakka, mutta ne on tietysti kalibroitu tämän Yhdysvaltain nykyisen tilanteen mukaan. Kaikkien kyselyiden mukaanhan amerikkalaisilla on, ja ei ainoastaan Trumpia aikaisemmin äänestäneillä, vaan myös monilla Bidenia äänestäneillä on aika kova Trump-nostalgia tällä hetkellä. Ei liity Trumpin henkilöön, joka edelleenkään ei ole enemmistön mieleen, hänen tyylinsä ja tällaiset asiat, vaan nostalgia liittyy siihen, että amerikkalaiset muistaa oikein hyvin, mikä heidän tilanteensa oli Trumpin kaudella ja kuinka huonoksi se on käynyt Bidenin kaudella. Ja tämä näkyy näissä kyselyissä hyvin selvästi myös niiden ihmisten osalta iso osa, jotka äänesti Bidenia. Ja on yksinkertaisesti
niin täydellisesti kyllästyneet siihen, mitä he saivat, mitä heillä ei suoraan kaupiteltu silloin edellisessä vaaleissa, mutta mitä he sitten saivat. Eli Trump vastaa tähän. Talouskriisi, maahanmuuttokriisi, sitten on sota ja rauha, maailman nykyinen tilanne. Kaikki on mennyt katastrofaaliseen suuntaan Bidenin aikana. Ja amerikkalaiset muistaa hyvin, kuinka kaikissa näissä kysymyksissä, kuinka hyvä tilanne heidän, siis konkreettisessa jokapäiväisessä elämässään oli Trumpin kaudella. Ja tästä tämä suuri Trump-nostalgia, Trumpin politiikan nostalgia kumpuaa, ja hyvin tehokkaasti Trump on pystynyt nostamaan nämä teemat esille ja pitämään niitä esillä, vaikka hän ei nyt kunnolla ole pystynyt kampanjoimaan. Tuossa kun mainitsit tuon sota ja rauha, eli varmaankin liittyy tuohon Ukrainan sotaan, niin mikä on Trumpin Venäjä-suhde? Mitä hän ajattelee Putinista? No, mehän tiedetään monen kymmenen vuoden ajalta, mitä hän on sanonut Putinista. Hän on sanonut sitä samaa tarinaa. Putin on hyvin vahva ja voimakas johtaja, joka ajaa Venäjän etuja. Ja Yhdysvallat tarvitsee yhtä vahvan ja voimakkaan johtaja, joka ajaa yhtä voimakkaasti Yhdysvaltain etuja. Mutta rinnastaako hän siis Putinin tulevaan Yhdysvaltojen johtajaa vai? Ja siis hän on tätä samaa tarinaa monta kymmentä vuotta toistanut. Vaan kysymys on siitä, että onko Yhdysvaltain presidentti sellainen henkilö, joka voimallisesti ajaa Yhdysvaltain etuja vai ei ajaa, niin kuin Putin ajaa Venäjän etuja. Okei, eli hän rinnastaa se ainoastaan tämän ikään kuin oman maan ajamisen edun näkökulmasta, ei sinänsä sen hallintotavan näkökulmasta. Ei hallintotavan näkökulmasta, ei, vaikka siellä Yhdysvaltain vasemmistossa muuta väitetäänkin, mutta ei tämä pidä paikkansa. Ja jos katsotaan sitä, että miten Venäjää pitäisi Putinin Venäjää ja aikaisempaa Venäjää käsitellä Yhdysvaltain, niin siinä on hyvin selvä jatkumo kaikkien republikaanipresidenttien toiminnassa kylmästä sodasta lähtien, ja Trump on sillä samalla linjalla jatkanut. Henry Kissinger häntä neuvoi näissä asioissa, nyt edes mennyt Richard Nixonin linja ja Ronald Reaganin linja. Eli puhutaan, tämä on se asia, jota on Euroopassa vieläkin vaikea ymmärtää, vaikka tämä läpi kylmän sodan tätä samalla linjalla toimittiin. Yhdysvaltain presidentti, republikaanipresidentti puhuu Venäjästä monta kertaa mairittelevästi julkisesti, koska, ja tämä on tämä Nixonin ja alkuperäinen idea, Venäjä kaikkein eniten haluaa, että Venäjä kohdellaan niin kuin Venäjä olisi suurvalta ja klubin jäsen. Ja sellaista kielenkäyttöä sitten käytetään julkisuudessa, mutta se kulissien takana toiminta on sitten aivan toisenlaista. Ja Yhdysvallat pitää aseylivoimaa, ja Yhdysvaltain presidentti, varsinkin Trump, Nixon, Reagan, muut aikaisemmin samalla tavalla pitää myös yllä tällaista vaikutelmaa hullusta pommittajamiehestä, mad bomber, jota ei kannata haastaa. Ja Trump varsinkin tätä taktiikkaa käytti hyväkseen. Niin, eli onko tämä kylmän sodan liennytystaktiikka tavallaan? Tämmöinen, niin se oli silloin liennytystaktiikka, eli puhutaan yhtä asiaa julkisesti, kulissien takana toimitaan toisella tavalla. Kaiken perustana on se, että Yhdysvallat pitää yllä aseylivoimaa ja tätä arvaamattomuuden imagoa presidentti itse. Ymmärrän. Ja sitten tehdään kompromisseja, missä on mahdollista siellä kulissien takana.
Joo. Hei, mä otan esille tämän sun tulevan kirjan, kun tietysti en tiedä, mitä siinä tulee olemaan, mutta otsikko on joka tapauksessa Yhdysvallat kulttuurisotien taistelukenttänä. Niin miltä se vaikuttaa tällä hetkellä? Onko tämä konservatiivipuoli tai republikaanipuoli, ehkä trumpilainen puoli jotenkin voittamassa siellä kulttuurisotaa? No kulttuurisotia ei todennäköisesti kukaan tule voittamaan, vaan ne tulee jatkumaan. Kyllähän trendit melkein kaikissa asiakysymyksissä menee konservatiivisen oikeistolaisen suuntaan. Tämä aborttikysymys on hiukan monimutkaisempi kysymys korkeamman oikeuden päätöksen takia. Mutta jos katsotaan tutkimuksia, niin tänä päivänä Yhdysvallat on paljon konservatiivisempi maa kuin se oli silloin, kun Trump valittiin presidentiksi. Konservatiiveja on paljon enemmän, noin 40% amerikkalaisista ilmoittautuu konservatiiviksi tällä hetkellä, ja arvokonservatiiveja, kristillisiä konservatiiveja, ne heidän määränsä 2016 ja tämä päivä sillä välillä on lisääntynyt selvästi, ja talouskonservatiivien määrä vieläkin selvemmin. Hyvin selvä yleinen trendi. Amerikka, Yhdysvallat on konservatiivisen paikka. Siellä on tietysti joitain osavaltioita, New Yorkin osavaltio esimerkiksi Kalifornia, joissa asuu enemmän liberaaleja tai vasemmistolaisia kuin konservatiiveja, mutta sielläkin se erotus on itse asiassa vain pari prosenttiyksikköä. Joo, onko tämä jonkunlainen vastaisku tälle progressiivien täysin överiksi menneelle hulluudelle? Vai mistä sä luulet, että se johtuu? Kyllä, se on hyvin paljon tätä vastareaktiota koko tälle woke-kulttuurille ja tällä identiteettipolitiikalle. Ja nyt viime viikkoina tietysti vielä enemmän vastareaktiota kaikelle tälle mellakoinnille, jota Yhdysvaltain yliopistokampuksilla tapahtuu, jota aivan samat ihmiset, järjestöt on järjestämässä kuin edellisten vaalien aikana oli näitä suuria mielenosoituksia. Nyt on hiukan erilainen teema, mutta samat ihmiset niitä järjestävät. Ja sillä ei ole amerikkalaista enemmistön kannatusta. Koko tällä woke-liturgialla ei ole. Siitä on paljon tutkimuksia olemassa, eli 80% amerikkalaisista ei voi missään tapauksessa enää, tai ei tiedä mitään osaa tästä woke-liturgiasta ja toismielisten sensuroinnista ja canceloinnista ja niin edelleen. Ja siinä on niin iso osa Trumpin vetovoimaa liittyy siihen, koska hän puhuu suoraan. Niin, onko siellä, mutta eikö nuo Yhdysvaltojen yliopistojen mielenosoitukset liittyy siis Israelin ja Palestiinan tai Gaasan väliseen sotaan? Ja ymmärsinkö mä nyt oikein, että säädettiinkö siellä joku laki, joka siis kieltää kritisoimasta Israelin hallitusta tavalla, joka viittaisi kansanmurhaan? Siis säädettiin laki, mutta säädettiin myös jo Trumpin kaudella samanlainen laki, eli liittovaltion rahoitus poistetaan sellaiselta yliopistolla, jossa ei puututa antisemitistiseen allakointiin. Ahaa, se liittyy vain yliopistoihin tämä laki, siis tämä tuoreimpikin. Kyllä, joo. Mutta onhan se vähän ristiriidassa kuitenkin siis ensimmäisen lisäyksen, siis sananvapauden takaavan lisäyksen kanssa. Okei, ei sitä rikosseuraamuksia tietenkään tule, mutta rahoitus loppuu, että käytännössä kuitenkin se sillä tavalla estetään täysin. Niin, siis liittovaltion rahoitus niille yliopistoille, jotka ei puutu, ja nyt on puututtu siihen hyvin räikeä antisemitistisen puheeseen, jota monilla niillä kampuksilla on jo pitkän aikaa kuullut. Meneeköhän toi korkeammassa oikeudessa, kaatuukohan toi nimenomaan tuohon perustuslakiongelmaan? Ei siinä varsinaista perustuslakiongelmaa ole siinä mielessä, että ei valtiovalta ole kieltämässä mitään. Se on evää rahoituksen sellaisilta yksityisille yliopistoille, se on ihan valtiovallan päätettävissä, annetaanko niille yleensäkin rahoitusta. Ja jo Trumpin kaudella tosiaan tehtiin tällainen laki, ja nyt tehtiin uusi. Eli missä antisemitismia esiintyy, ja siihen ei puututa
opetuslaitoksessa, niin valtiovallan tuki lakkaa. Ymmärrän, okei, joo. Mikä siellä on Trumpin rikossyytteiden kanssa tällä hetkellä se tilanne? Missä kaikissa oikeudenkäynneissä hän on mukana ja mihin ne on kehittymässä? No tällä hetkellä hän on vain yksi oikeudenkäynti käynnissä, tämä New Yorkin niin sanottu hyssyttelyraha-asia. Se on hyvin epätodennäköistä, sanoisin tällä hetkellä, että ne 2 muuta oikeudenkäyntiä edessä alkaa ennen vaaleja. Häneen liittyy siis noihin viime vaalitulokseen. Se on korkeamman oikeuden käsittelyssä tämä syytesuoja-asia. Siellä ei ole vielä päätöstä, eikä se oikeudenkäynti voi jatkua ennen sitä nämä muut oikeudenkäynnit. Eli se prosessi pitkittyy, mikä tahansa on korkeamman oikeuden päätös, niin se pitkittyy. Ja sitten on kaiken näköistä uutta tietoa paljastunut siitä, joka aiheuttaa kyllä suuria ongelmia kummallekin niillä oikeudenkäynnillä. Niiden koko tämä juridinen perusta on aika hatarassa tilassa tällä hetkellä. Voi niistä keskustella yksityiskohtaisemminkin, suomalaiset ei niistä ole varmaan kuullut, mutta se on epätodennäköistä, että ne etenee lähiaikoina. Ainoa, joka etenee, on tämä oikeudenkäynti New Yorkissa, josta tänäänkin istuu. Eli tämä hyssyttelyraha-oikeudenkäynti, joka sekin menee hyvin huonosti syyttäjäosapuoli ei ole kyllä pystynyt siinä osoittamaan yhtään mitään. Ja amerikkalaiset tietää, että tästä on tutkimuksia. 70% amerikkalaisista tajuaa, että tässä on kysymys poliittisesta ajanjahdista, jolla ei ole mitään laillisia perusteita. Eli se ei ainakaan Trumpin mahdollisuuksia vaaleissa tule huonontamaan tämä New Yorkin hyssyttelyraha-oikeudenkäynti, paitsi jos hänet tuomitaan. Jos hänet tuomitaan siinä tai jossain muussa oikeudenkäynnissä, niin sitten kyllä tutkimusten mukaan hän menettää ääniä, mutta ei mitään hirveän suuria äänimääriä häviä, mutta häviää kuitenkin. Ja sillä voi olla hyvin tasaväkisissä vaaleissa ratkaiseva merkitys. Mutta vaan siinä tapauksessa, että hänet tuomitaan jostain ennen vaalipäivää. Joo, ja siis ymmärsikö nyt oikein, että ainoa, mistä hänet voidaan ylipäänsä tuomita käytännössä on tämä hyssyttelyoikeudenkäynti? Nämä toiset oikeudenkäynnit, jos ne yleensäkin alkaa ennen vaaleja, niin ei mitään tuomiota kyllä tule. Tässä hyssyttelyraha-oikeudenkäynnissä voi tulla tuomio, vaikka ei ole mitään syyteperusteita. Syytteitä pystyy todistamaan oikeudessa päinvastoin syyttäjäosapuolen. Tuo tilanne on käynyt aika huonoksi, mutta ei sillä ole merkitystä, koska tämä on poliittinen oikeudenkäynti. Valamiehistö koostuu ihmisistä, siis New Yorkissa, tämä on Manhattanilla tämä oikeudenkäynti. Se on tarkoituksella asetettu sinne, jos Trumpia vastaan äänesti sellaisen yli 80% ihmisistä. Valamiehistö koostuu niistä ihmisistä. Ei ole mitään syytä olettaa, että se tulisi rehellinen, reilu, oikeudenmukainen oikeudenkäynti. Niin, eli veikkaatko, että tuomio tulee siis siitäkin huolimatta, että kun tässä sanoit, että syyttäjä on heikoilla, niin silti Trump saisi tuomion? Se on hyvin mahdollista, että tulee tuomio. Mutta ja se vaikuttaa sitten taas jos vaaleihin vai? Se vaikuttaa. Se kyllä vaaleihin ei tuossa hyssyttelyraha-asiassa se vaikutus olisi aika pientä, mutta vaikuttaisi kuitenkin tutkimusten mukaan vaaleihin. Joo. Ja sehän tietysti on se koko tarkoitus tässä koko prosessissa. Miten sä tulkitset näitä, täällähän vähän aikaa sitten kauhisteltiin näitä Trumpin NATO-lausuntoja, jotka siis sinänsä ei ole tavallaan kovinkaan ihmeellisiä, koska myös Obama puhui aikoinaan siitä, että näiden muiden Naton jäsenmaiden pitää saattaa puolustusbudjettiinsa sille tasolle, mikä on sovittu. Mutta sitten tässä on kuitenkin esitetty sitä näkemystä, että Trump saattaisi vetäytyä tietyllä tavalla kokonaan Natosta. Ei varmaankaan Yhdysvallat voi siis kirjaimellisesti irtaantua Natosta, mutta käytännön seuraus olisi se, että Yhdysvallat ei juurikaan ole siinä enää aktiivisena läsnä ja muuta kaikkea. Niin miten
mikä sun tulkinta näistä Trumpin NATO-ajatuksista on? Hän on käynyt presidenttinä ollessaan niin sen jälkeen tällaista painostuskampanjaa. Eli kaikki tämä puhe liittyy siihen painostuskampanjaan, jonka tarkoituksena on saada eurooppalaiset NATO-maat kustantamaan enemmän. Yhdysvallat vähemmän, eurooppalaiset NATO-maat enemmän. Ja niin kuin hän on hyvin monen kertaan tämän asian ilmoittanut, niin kulisien takana hän painostaa tällaisilla uhkauksilla, koska hän on päätellyt samalla tavalla kuin Obama päätteli ja George W. Bush päätteli aikaisemmin, että ei muulla keinolla saada eurooppalaisia uskomaan. Että heidän täytyy todellakin kustantaa enemmän omaa puolustustaan. Nyt tietysti Ukrainan sota mahdollistaa sen, että eurooppalaiset voi oma-aloitteisestikin tämän asian tajuta, mutta silti Trump on hyvin ilkein sanakääntein ja hyvin suorin uhkauksin presidenttinä ja presidenttikauden jälkeen painostanut. Ja siihen kuuluu nämä uhkaukset, että Yhdysvallat lähtee Natosta. Niin kuin hän on hyvin monen kertaan sen todennut, niin ne on neuvottelutaktiikkaa, jolla todellakin on tarkoitus vahvistaa NATOa. Mutta eikö se neuvottelutaktiikka menetä merkityksensä, jos sen kertoo olevan neuvottelutaktiikkaa? Näköjään se ei silti toimi. Ei, kun tarkoitan, että jos hän paljastaa, että no en mä nyt oikeasti ole lähdössä Natosta, kunhan vaan uhkailen. Niin. Joo, mutta tässä on koko tämä Trumpin arvaamattomuus. Dynamiikka käytössä. Eli Trump presidenttinä ja nyt tahallisesti, tietoisesti on luonut itsestään tämän kuvan siitä, että hän on hullu mies, arvaamaton. Hän voi oikeasti, vaikka hän sanoo, että tämä on paikka neuvottelutaktiikkaa, niin sellainen epäilyksen siemen on kylvetty EU-johtajien päähän ja Putinin päähän ja muiden päähän. Että hän oikeasti voisikin tehdä niin, jos häntä haastetaan ja ei tehdä Naton puolustusbudjettien suhteen niin kuin hän vaatii. Tämä on siis Obama, George W. Bush yritti aivan samaa, mutta tavanomaisemmin keinoin. Ja se ei tuottanut tulosta, niin Trump valitsi tällaisen paljon jyrkemmät keinovalikoimat. Tätä mä oon myös miettinyt, että onko se harkittua tämä hänen tämmöinen arvaamaton imagonsa, vai onko hän siis ihan vaan persoonaltaan sellainen, että hän ei kamalasti mieti, laukaisee mitä sattuu sylkisuulla tälle tuomaan. Niin, no kyllä se on ihan harkittua. Voi lukea niitä Trumpin kirjoittamia kirjoja tai hänen ja haamukirjoittajansa kirjoittama kirja 80-luvulta lähtien, ja hän avaa kyllä tämän toimintavan niissä. Ei siinä ole mitään uutta ihmeellistä. Hän liikemiehenä noudatti samaa taktiikkaa ja sitten presidenttinä. Se on kyllä kaikki avattu niissä kirjoissa ja muissa hänen artikkeleissaan ja haastatteluissaan jo monen kymmenen vuoden ajan. Eli ei pitäisi EU-johtajienkaan tai Putinin ei pitäisi olla tästä ollenkaan epätietoisia. Joo, okei, no sitten mä voisin kysyä vielä muutaman kysymyksen Bideniin liittyen, eli jos Trumpin vaalitaktiikka on nyt tämä, että talouskuntoon, sitten maahanmuutto kuriin sieltä Meksikon rajalta, ja sitten hänellä kaiketi on vielä se väite siitä, että hän lopettaa Ukrainan sodan yhdessä vuorokaudessa, niin mitä on Bidenin vaaliaseet, mitä hän lupaa äänestäjille? Se onkin hyvä kysymys. Eilen juuri ilmoitettiin sieltä Bidenin kampanjasta, että tästä lähtien hän pitää hyvin lyhyitä puheita, jossa kerrotaan vain pari asiaa, pari keskeistä asiaa, koska hän ei nyt pysty pitämään kovin pitkiä puheita. Sellaiset puhetilaisuudet, julkiset tilaisuudet on aika suuri riski, mitä niissä tapahtuu. No, nämä pari asiaa nähtävästikin on se. Ensinnäkin trumpilaiset tuhoavat Yhdysvaltain demokratian, heitä ei saa päästää valtaan. Alussa mainittu noin 4 minuutin leikkaus on tehty tähän kohtaan videota. Video on leikkaamattomana nähtävissä ja kuunneltavissa Patreonissa. Suora linkki Patreoniin tämän videon kuvauskentässä. Kyllä. Joo, no niin, tämä alkaa olla, eli nythän sitten, jos vielä katsotaan, miten tämä tästä etenee, niin nyt eletään 6. päivä toukokuuta, eli vaalithan on, koska ne tarkalleen on?
Ne on siellä marraskuun alussa. Niin, Onko ne nyt ensimmäisen toisen viikon siinä vaihteessa? niin eli tässä on tasan puoli vuotta aikaa vaaleihin. Oli vuotta aikaa, joo. Kyllä. Paljon, Joo, paljon ehtii tapahtumaan. No näin on. Onko muuten Fox News, vielä nämä mediakuviot tähän, jos otetaan, niin perinteisestihän Fox News on asettunut tukemaan tietysti republikaaneja, mutta yhdessä vaiheessa kuitenkin veti tukensa Trumpilta pois. Mikä se on se nyt tämä Fox Newsin linja? Ei siellä tunnu Fox Newsilla olevan mitään selkeää linjaa tässä vaiheessa. Ja sitä paitsi Fox Newsin kannattajat, tai siis katselijamäärät on selvästi vähentynyt viime aikoina. Ei ole enää sellainen itseoikeutettu konservatiivi tai oikeisto amerikkalaisten kanava, vaan siellä on niitä kilpailijoita jo aika monta. Ei sanoisi, että on mitään selkeää kantaa kummankaan ehdokkaan puolesta. Eli ne on ruvennut tekemään siellä ihan perinteistä tasapuolista journalismia, toisin sanoen. Joo, aina Fox News on aina tehnyt perinteistä tasapuolista journalismia. Sehän on koko se kanavan tämä iskulausekin. Paitsi, että siellä on sitten näitä mielipideohjelmia. Niin, kyllä. Jotka tosiaan ei ole, ei ne mielipideohjelmien juontajat edes ole journalisteja, ei koskaan ole ilmoittautunutkaan sellaiseksi. Niissä ohjelmissa otetaan edelleenkin hyvin selvä kanta Trumpin puolesta, mutta varsinaisesti sen siis uutisohjelmissa ei. Kyllä, joo. Niin, mutta nämä ne ohjelmat, jotka ylipäänsä kantaa ottaa, niin ne ottaa sitten selvän puollon Trumpin puolesta. Ei välttämättä yhtä selvää kuin silloin, kun Trump oli presidenttinä, mutta kyllä. Ei se kenellekään jää epäselväksi, kenen puolella Sean Hannity tai Laura Ingraham on. Niin, näin on. Jees, no niin, hei, hyvä, kiitoksia Markku Ruotsila tästä puhelusta, ja seurataan, tässä on puoli vuotta aikaa, niin mä seurailen USA-vaalien kehkeytymistä pitkin matkaa, niin otetaan uudestaan taas puhelua. Sopii. Kiitoksia. Joo, kiitoksia.